anarkismin määritelmää, kreikan kielestään ja arke, päinvastoin kuin auktoriteetti, on nimi, joka annetaan periaatteelle tai teorialle elämästä ja käyttäytymisestä, jonka yhteiskunta on suunnitellut ilman hallitusta ja jossa saavutetaan harmonia, ei lain alistamisella tai tottelevaisuus viranomaiselle, mutta vapaiden sopimusten avulla, jotka on tehty alueellisten ja ammattillisten ryhmien välillä. Ja jotka on muodostettu vapaasti tuotannon ja kulutuksen sekä sivistyneen olennon loputtomien tarpeiden ja toiveiden tyydyttämiseksi. Näiden suuntaviivojen mukaisesti kehitetyssä yhteiskunnassa vapaaehtoisjärjestöt, jotka ovat jo alkaneet kattaa kaikki ihmisen toiminnan alat, saisivat vieläkin suuremman ulottuvuuden siihen saakka, että valtio korvaa sen kaikki toiminnot. Ne edustavat kudottua verkkoa, joka koostuu äärettömästä valikoimasta kaiken kokoisia ja asteisia ryhmiä ja liittoja, paikallisia, alueellisia, kansallisia ja kansainvälisiä, väliaikaisia tai enemmän tai vähemmän pysyviä kaikkia mahdollisia tavoitteita varten, tuotanto, kulutus ja vaihto, viestintä, terveyspalvelut, koulutus, keskinäinen suojelu, alueen puolustaminen ja niin edelleen, ja toisaalta yhä useamman tieteellisen, taiteellisen, kirjallisen ja sosiaalisen suhteen tarpeiden tyydyttämiseksi. Tällainen yhteiskunta ei myöskään väitä olevansa muuttumaton. Päinvastoin, kuten koko orgaanisessa elämässä, harmonia johtuisi voimien ja vaikutteiden määrän tasapainon jatkuvasta ja vaihtelevasta säätämisestä, ja tämä säätö saavutettaisiin. Lyhyesti sanottuna, jos mikään voima ei nauti valtion erityistä suojelua, jos yhteiskunta olisi tämän mukaan järjestetty näiden periaatteiden mukaisesti, ihmistä ei rajoittaisi valtion tukema kapitalistinen monopoli vapaana tuotantokykynsä harjoittamisena, eikä tahtoaan käyttäessään pelosta rangaistuksesta tai tottelevaisuudesta metafyysisille kokonaisuuksille tai yksilöille, jotka molemmat johtavat aloitteellisuuteen ja älylliseen palvelevuuteen ihmistä. Ohjaisi oma syy, joka välttämättä kantaisi jäljen oman itsensä ja ympäristön eettisten käsitysten vapaasta toiminnasta ja reaktiosta.